Minä olen Katrin Métivier. Olen kotoisin Tonosta, Ranskasta. Olen siis ranskalainen ja olen asunut Suomessa jo 20 vuotta. Nyt me puhumme lounasta. Lounasta voi syödä työpaikalla, ravintolassa tai kotona. Suomessa lounasta syödään kello 11 ja 13 välillä. Kello 11 tuntuu aika aikaiselta, ainakin ranskalaisten mielestä. Lounas. Lounasta syödään päivällä. On lounasaika. On ruokatunti. Lounasta voi syödä ravintolassa. Tai kahvilassa. Työpaikalla. Tai torilla, jos on hyvä ilma. Missä syöt yleensä lounasta? Minä syön lounasta yleensä kotona. Joskus työpaikalla, joskus ravintolassa. Kuule, lähtisitkö lounalle huomenna? No vaikka kello 12. Kiva. Missä tavataan? Otatko kahvia? Siinä on uutta kahvia. Enpä taida nyt. Ei, mutta nythän on lounasaika. Mennäänkö syömään? Mennään vaan. Onpas kello jo paljon. Mitä sinä syöt lounaalla? No yleensä jotakin kevyttä, salatin tai keittoa. Niin useimmiten pastaa, spagettia tai semmoista. Lounas. As. Lounaa. Vartalo, eli sanan se osa, johon päätteet lisätään. Lähtisitkö lounaalle huomenna? Millaisen lounaan sinä syöt? Mitä sinä syöt lounaalla? Missä sinä syöt lounasta? Tunnetteko sellaisia sanoja kuin kuittaus tai allekirjoitus? Minä juuri kuittaan tai allekirjoitan tässä laskua. Olipa kokous. Huhhuh. Saisimmeko me laskun? Selvä. Niin oli. Aivan mahdoton. Oli, oli. Kyllä ne ulkomaalaiset sitten puhuvat. Puhuvat ja puhuvat. Niin. Saisiko sitten kuittauksen tuohon? Selvä. Kuittaus. No, kiitos. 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 Kuittaus. Kuittaukse. Kysymys. Kysymykse. Saisinko kuittauksen? Vastaisitko kysymykseen? Kerro hei, mihinkä se kokous alkaa? Mikä kokous? Mikä kokous? Hei, vastaisitko kysymykseen? No se iltapäivän miittinki. Etkö muista? Moi, ei! Nyt menee loppupäivä tyhmässä kokouksessa. En ehdi ikinä tehdä töitä. Tarvitsen tähän sen allekirjoituksen ja täytyy lähettää sähköpostia ja vaikka mitä. Hei, menkää te. Ei käy. Ei tule kysymykseenkään. Kokouksessa puhutaan tosi tärkeistä asioista. Matkatoimisto, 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 meri. Tossa se on. 4, 3, 6. Matkatoimisto meri, hyvää päivää. Meillä on nyt ruuhkaa. Olkaa hyvä ja odottakaa. Palvelemme teitä hetken kuluttua. Var god och dröj kvar. Aina vastaaja joka paikassa. Kokous alkaa ihan just. Olette edelleen jonossa. Palvelemme teitä hetken kuluttua.
palvelisitte sitten. Matkatoimisto Meri, hyvää päivää. Joo, päivää. Kysyisin Tallinnan matkoista. Niin, minä päivänä? Tuota, olisiko... Ensi viikonloppuna tilaa. Siis nyt perjantaina, 6. kesäkuuta. Perjantai. Kuinka monta henkilöä olisi kysymyksessä? 2. Kaksi henkilöä Tallinnaan. Tilaa löytyy. Millä nimellä? Holopainen ja Metsä. Anteeksi, kuinka? Voisitteko toistaa? Niin, siis Tero Holopainen ja Minna Metsä. Tero, äkkiä kokoukseen! Kiitos. Äkkiä, niin kuin olisit jo! Kysyisin, olisiko, voisitteko, konditionaali, isi. He kysyvät, otetaan pois pääte, vat tai vät. Vartaloon, kysy, lisätään konditionaalin tunnus, isi. He kysyisivät. Minä kysyisin. Sinä kysyisit. Hän kysyisi. Hei, ehtisitkö vielä katsoa näitä ennen lounasta? Juu, kyllä ehdin. Hyvä. Milloin sinä lähdit syömään? Tasan kello 12. Mennäänkö yhdessä? Joo, mennään. Okei. Saisimmeko me laskun? He saavat. Saisi. Saisimmeko me laskun? He tekevät. Tekisi. Mitä tekisit, jos saisit lottovoiton? Kohteliaisuus on tärkeä asia ja konditionaali on kohteliaismuoto. Eli kun haluat olla kohtelias, sinä kysyt, lähtisitkö lounaalle tai saisinko laskun. Konditionaali ilmaisee myös ehtoa, mitä tekisit, jos saisit lottovoiton. Mitä tekisit, jos saisit lottovoiton? Lähtisin pitkälle matkalle maailman ympäri. Palaisitko Suomeen? Palaisin. Suomi on kotimaani. Mitä tekisit, jos saisit lottovoiton? Jaa. Ostaisin kakkosasunnon Helsingistä. Ostaisin uuden auton. Ja vaimolle uuden auton. Mitä tekisit, jos saisit lottovoiton? Olisin onnellinen. Kävisin kaikissa maailman maissa. Minä veisin perheen pitkälle matkalle. Söisin ja joisin maailman parhaimmassa ravintolassa. Olisin onnellinen. Olla. Olisi. Kävisin kaikissa maailman maissa. Käydä. Kävisi. Veisin perheen pitkälle matkalle. Viedä, veisi. Söisin ja joisin. Syödä, söisi. Juoda, joisi. Mitä tekisit, jos saisit lottovoiton? Veisin työkaverini syömään. Menisin ulkomaille opiskelemaan. Etkö jäisi tänne Kuopioon? Kyllä, minä takaisin tulisin. Sitten joskus. En jäisi ulkomaille. Mitä tekisitte, jos saisitte lottovoiton? Minä en haluaisi lottovoittoa. Se aiheuttaisi liikaa ongelmia. Mitä tekisitte, jos saisitte lottovoiton? En haluaisi kaikkia itselleni. Antaisi kyllä muillekin.
En haluaisi lottovoittoa. Kielteinen konditionaali. En jäisi ulkomaille. Etkö jäisi Kuopioon? Jos minä saisin lottovoiton, niin arvatkaa mitä minä tekisin. Minä ostaisin suuren talon jostain Etelä-Ranskasta ja kutsuisin sinne lomalle kaikki suomalaiset ystäväni. Se olisi ihana. No, mutta kun lottovoittoa ei ole vielä tullut, niin pitää tehdä vain pieniä matkoja, kuten Helsingistä Tallinnaan. Jos lähtee Tallinnaan, täytyy vaihtaa Viron eli Eestin rahaa. Missä voi vaihtaa rahaa? Rahaa voi vaihtaa valuutanvaihtopisteessä. Siellä voi vaihtaa euroja Eestin krooneiksi tai euroja dollareiksi, dollareita euroiksi. Hei. Haluaisin vaihtaa valuuttaa. Joo, ja minkä maan valuuttaa? Siis haluaisin vaihtaa euroja Viron krooneiksi. Haluatte siis euroja Viron krooneiksi? Joo, ja millä summalla? No, otetaan nyt vaikka 100 eurolla ensi alkuun. 100 euroa. Kiitos. 100 euroa 5 senttiä on 1525 Viron kroonia. Kiitos. Näin. Ja siinä on kuitti 1525. Eli 100, 2, 3, 4, 5, 6. Päivää. Päivää. Dollareita. Joo. Haluatteko vaihtaa euroja dollariksi? Kyllä, 300 euroa. 300 euroa, kiitos. 300 eurolla saatte 250 dollaria. Selvä. Kiitos. Missä voi vaihtaa rahaa? Dollareita. Joo. Haluatteko vaihtaa euroja dollariksi? Kyllä, 300 euroa. Käyttekö te usein postissa? Minä käyn. Minusta on hauskaa lähetä kirjeitä, kortteja. Ja minä kirjoitan usein ystäville, sukulaisille kotimaahani Ranskaan. Postista voi ostaa postimerkkejä, kirjekuoria ynnä muuta. Postissa voi postittaa kirjeitä, paketteja, korteja, eli lähettää postia. Noin. Ja muistakaa, että Suomessa postilaatikko on keltainen. Päivä. Päivä. Tarvitsen yhden postimerkin Turkkiin ja tämä kirja menee kotimaahan ja tämä korttikin menee kotimaahan. Jaha, Turkki ja kotimaa on sama hinta, 60 senttiä. Mitä ihmettä? Suomeen kirja maksaa 60 senttiä Turkkiin saman verran. Miten se on mahdollista? Siis tämä menee Hämeenlinnaan, eihän se ole kaukana. Joo, mutta nyt nykyään myös EU:n ulkopuolella on sama hinta, 60 senttiä. No, mutta ei siinä ole mitään logiikkaa. Siis Turkki tai Suomi on sama hinta. Ei se vaan ole. Postittaako Santeri kirjeen joulupukille? Ehkä. Päivä. Päivä. Saisinko postimerkin tähän? Tämä painaa 1500 grammaa. Eli maksikirjana se maksaisi 11 euroa 50 senttiä. Mutta jos lähettäisitte postipakettina, se olisi vain 6 euroa 20 senttiä. No, postipakettina, ei kirjeenä. No. Onko paketti yhtä nopeasti perillä kuin kirje? Joo, mutta se täytyy vaan noutaa postista. Laitetaan se sitten postipakettina. Sitten ottaisin vielä tämän yhden ison kirjekuoren. Kiitos. Saisinko postimerkin tähän? Otan tämän yhden ison kirjekuoren. Saisimmeko laskun? Objekti. Saanko kuittauksen? Kuittaus, kuittaukse, kuittauksen.
ostaisin asunnon ja auton. Asunto, asunno, asunnon. En ostaisi autoa. En ostaisi asuntoa. Pankki on tärkeä paikka. Pankissa voi avata tilin. Sieltä saa pankkikortin. Jos raha-asiat ovat kunnossa, niin voi myös saada luottokortin. Pankin virkailija haluaa usein nähdä henkilöllisyystodistuksen. Siis henkilöllisyystodistus. Ihan pieni, tyypillinen supisuomalainen sana. Henkilöllisyystodistus. Hei. Hei, hei. Tulin hakemaan uuden luottokortin. Siis minulle pitäisi olla täällä uusi luottokortti. No, ja millähän nimellä? Meriläinen Harri. Saisinko henkilöllisyystodistuksen? Noin. Kiitos. Ja täältä löytyy. Olisiko sinulla vanha kortti mukana? Tuossa. Kiitos. Ja pieni hetki. Saisinko kuittauksen tähän? Noin. Kiitos. Ja tähän korttiin tarvitsen vielä allekirjoituksen. Tuossa. Hyvä. Mä oon tällä selvä. Saat uuden kortin heti käyttöösi. Mä haluaisin vielä tietää tämän tilin saldon. Tilillä on 860 euroa. Tarvitsetko käteistä rahaa? En tarvitse, kiitoksia. Hyvä, kiitos. Hei. Hei hei. Tulin hakemaan uuden luottokortin. Siis minulle pitäisi olla täällä uusi luottokortti. Saisinko henkilöllisyystodistuksen? No moi, Halli. No moi. Ootko menossa pankkiin? Joo, mä menen avaan uuden tilin. Pitääkö sun käydä tuolla automaatilla? No ei oikeastaan. Tai jos kumminkin käy, voitais mennä vaikka syömään. Joo, hyvä idea. Mutta tavataan kohta. Joo, okay. Hyvä. Hei. Hei hei. Tuota, haluaisin avata täällä tilin. Oletko meidän pankin vanha asiakas? Joo, olen. Saisinko henkilöllisyystodistuksen? Noin. Kiitos, tarkistaa vaan tiedot. Joo. Ja millaisen tilin olisit halunnut avata? No, toisen tilin, jonne voisi laittaa rahaa säästöön. Selvä. Ja laittaisitko tähän allekirjoituksen? No. Kiitos. Ja haluaisitko tähän tiliin jonkun kortin, automaattikortin tai pankkikortin? No, pankkikortin voisin ottaa varmuuden vuoksi. Hyvä. Eli voitko täyttää sitten tämän hakemuksen? Joo. Eli siihen tulee henkilötietoja, nimi ja osoite ja puhelinnumero ja palkkatieto. Tiina avaa uuden pankkitilin. Hän täyttää hakemuksen. Hän saa myös uuden pankkikortin. Noin. Eiköhän se ole siinä. Kiitti. Ja kun tämä pankkikortti on tullut, me lähetämme siitä ilmoituksen kotiin. Kauanko siihen menee? Noin 3 viikkoa. Ja sen pankkikortin voi hakea täältä meiltä konttorista. Ja meillä on täällä konttorissa pankkiautomaatti ja maksuautomaatti. Ja niissä voi maksaa kaikki laskut. Oikein hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitoksia. Kiitos. Hei hei. Pankkiautomaatista voi nostaa rahaa tai vain katsoa tilin saldon. Maksuautomaatilla voi myös maksaa laskuja.
Ulkomaalainen turisti voi nostaa valuuttaa pankkiautomaatista Suomessa, jos hänellä on luottokortti. Luottokortti onkin turvallinen ja kätevä maksuväline, jos lähtee vaikka matkalle ulkomaille. Suomalaiset matkustavat usein Tukholman ja Tallinnan laivalla tai lentokoneella, niin kuin Tero ja Minna. Heillä on edessä aika mukava viikonloppu. Muuten olisi aika mukava ehkä lähteä laivaristeilylle, vai mitä? Eiköhän mennä. Hei hei! Suomen rannikko on pitkä. Laivoja ja veneitä liikkuu Itämerellä paljon. Laivat kulkevat Suomen naapurimaihin, Ruotsiin, Viroon ja Saksaan. Tämä suuri matkustajalaiva on matkalla Ruotsiin. Suomalaiset sanovat, että se on Ruotsin laiva, koska se menee Ruotsiin. Matka Helsingistä Tukholmaan kestää noin 12 tuntia. Laivat ovat suuria. Niihin mahtuu yli 1000 matkustajaa. Pallomeri on kuuluisa ja ihana. Laivalla on paljon tekemistä. Ravintoloita on paljon ja syöminen, herkuttelu on tärkeä osa matkasta. Laivalla on baareja ja kahviloita. Ostoksia voi tehdä pikkuputiikeissa tai marketissa. Laivasta voi nähdä Itämeren kauneuden. Kymmeniä tuhansia pieniä ja suuria saaria. Kaunista Itämerta ja saaristoa voi ihailla kannelta tai laivan sisätiloista. Tukholmassa voi viettää mukavan päivän. Monet menevät Tukholman vanhaan kaupunkiin. Laiva viipyy satamassa koko päivän ja lähtee takaisin vasta illan suussa. Kuule Elina. Minä olen kyllästynyt ajamaan taksia. Ai, mikä sua kiinnostaa? Jotain kaupallista. En vielä ole varma. Jos mä autan sua, etsitään sulle uusi työ. No ei, Elina. Minä käymään meillä töissä. Mulla on nettiyhteydet. Mä katson verkosta. Tän siis VM:n ennusta vastaava iltapäivällä. Kuinka aktiivisiin toimiin teidän mielestänne hallituksen pitää ensi tiistaina asian suhteen ryhtyä? Kyllä minun mielestäni tämä työttömyyden uhka, että se kääntyy kasvuun, on todella vakava. Ja kaikki keinot tänne... Älä käännä sitä kanavaa. Mitä sinä edes katso sitä? Kyllä minä katson. Niin varmaan katsoisit, jos olisit hereillä. Halo? Ai Ulla, terve! Juu. Joudan. Vaikka heti. Tuletko sinä hakemaan? Oko. Lenkilläkö olet menossa? Joo, Ullan kanssa. Se tulee hakemaan kohta.
Mennä ensin työvoimatoimiston sivulle. www.mol.fi. Okei. Okay. Sitten kohtaan avoimet työpaikat. Anna nyt kun minä. Sitten katsotaan työpaikkatiedot tuossa. Tämän pitäisi latautua nopeasti, mutta tämä latautuu tosi hitaasti. Hitaasti. Eihän nuo sivut edes ole raskaat. Se vika on varmaan modemissa. Niinpä kai. Kylläpä sinä olet väsynyt. Minä otan vain pienet nokkauneet. Kyllä sinä olet epänormaalin väsynyt. Etkä sä olet tulossa kipeäksi? Ei. Kyllä minä nyt menen ja keitän sinulle kuumaa musta herukkamehua. Irja rakas, mene nyt vaan sinne lenkille. No. Minä menen. Hei hei! Kaupallinen työ. Tossa. Annetaan lisää jotain hakuehtoja. Paikkakunta. Kuopio. Menekin edistäjä. Telemarkkinoija. Jopa joo. Joo. Hyvä tulos. Pakko löytyä jotain. Ihan pakko. Hei, kato. Kauppaedustaja. Ei. No terve. Ai terve. Onko täällä kylmä? Ei, just sopiva. Timpa on vähän kipeä. Tehdään vaan ihan lyhyt lenkki. Mikäs sillä on? En mä tiedä. Se on koko ajan väsynyt. No kierretään vaikka toi puisto. Sinulle sopisi tosi hyvin puku päälle. Hei, mulla on jo vaatteet päällä. Voisit olla jonkun firman edustaja. Luksusautoja. Elina Kiltti. Saisit sellaisen omaan käyttöön. Elina Kiltti, minä ajan jo hienolla autolla. Hei, mennään Vehon sivulle. Tai jonkun muun autofirman. Hei, hetkinen. Elina. Mä tiedän, että sä tarkoitat hyvää, mutta älä rakas yritä liikaa. Mä haluaisin vaan auttaa. Mä tiedän, mutta mä tykkään susta muutenkin.